yleistäminen. Yleistäminen, media ja Sanna Marin, romani tyttö. Ei muuta kuin hissillä alas nytte. Kaikki alas. Kaikki ja esille. Yleistäminen on yleistä. Sanna Marin on yleistäen sanonut, kaikki venäläiset ovat syyllisiä sotaan Ukrainassa. Toisaalta siis voisin ymmärtää, kaikki venäläiset ovat putineja. Montako miljoonaa putinia Venäjällä sitten on? Kymmeniä miljoonia siis. En tiedä Venäjän väkilukua. Kaikki putineja. Tytöt ja pojat. Oho, onpas nättejä putineita olemassa. Tämä on Sanna Marinin, Suomen pääministerin, yleistys. Vain typerä lauhoo tällaisia, ja Sanna on typerä, ei penaalin terävin kynä, kuten olen sanonut, ja tämäkin on taas kerran todiste. Dokaamisen pailujen lisäksi. Ynnä monien muiden. Sanna yleistää. Häntä ei yleistetä. Häntä ylistetään. Kyllä median pitää nyt saada sinne toimituksiin pomoiksi. Miehiä tai ihmisiä. Like me. Minä tiedän, mikä on oikea moraali. Tasapuolinen, tasa-arvoinen moraali. Tätä ei media tiedä. Tätä te ette tiedä. Hanojen alta nyt pois. Jokainen nuppi, toimittajan nuppi, selvänä alkaa miettimään omaa ja muiden toimittajien toimintaa. Oletteko te toimittajia? Tyhjän toimittajia. Tyhjän pantteja. Eiköhän tämä riitä noin niin kuin alkupalaksi aamiaismuroiksi. Eikö niin? Siellähän te popsitte tällä hetkelläkin. Varmaan jokainen päätoimittaja Sannan kesäasunnolla kesärannassa aamiaismuroja. Terkkuja sinne. Älkää hukkuko viinaan.